Tällä videolla näytetään, miten tilavarausten teko tapahtuu opiskelijan PEPissä. Tehdäksesi varauksen, valitse joko ylävalikosta Tilavaraukset tai klikkaa etusivun Tilavaraukset-kuvaketta. Tässä esimerkissä varaus tehdään oma kalenterivalikon kautta. Varauksen voi tehdä samalla logiikalla myös Tee varaus-valikon kautta. Varausten teon lisäksi omassa kalenterissa näet tekemäsi varaukset ja voit myös hakea toteutuksia ja ryhmiä sekä niiden aikatauluja tarkasteluun. Kalenterin asetuksia voit muokata viikkokalenterin oikealta puolelta, josta saat lisättyä tai poistettua näkymästä esimerkiksi viikonloput. Tässä näkymässä luokan voit valita kahdella tavalla. Jos varattava tila on etukäteen tiedossa, voit kirjoittaa tilan nimen tai koodin Tilat-kenttään. Hakuehtoina anna vähintään 3 merkkiä. Vaihtoehtoisesti voit etsiä sopivan tilan klikkaamalla Etsi sopiva tila -painiketta, jonka jälkeen sinulle avautuu etsintäikkuna, jossa voit joko etsiä tilaa tietyin ehdoin tai selailla tiloja toimipisteittäin. Näet nyt kalenterinäkymässä valitsemasi tilan varaukset ja vapaat ajat. Saat tilasta lisätietoja ja tarkemmat varausohjeet viemällä hiiren osoittimen valitsemasi tilan nimen päälle Tilat-kentässä. Henkilöt hakukenttään voit hakea itsesi lisäksi muita henkilöitä liitettäväksi tilavaraukseen. Tehdäksesi varauksen, valitse kalenterista sopiva ajankohta maalaamalla ja täytä avautuva varauslomake. Kirjoita varaukselle aihe, esim. Harjoitukset, ja tarkista varauksen tiedot. Kustannuspaikka on pakollinen tieto ja se päivittyy varaukselle automaattisesti, samoin kuin varauksen tekijän tiedot. Tallenna varaus. Varausta voit muokata avaamalla varauksen ja valitsemalla muokkaa, tai poistaa koko varauksen valitsemalla poista. Ohjeet vapan luokan etsimiseen kerrotaan toisella videolla.